Ja niin, Varsovasta on nyt lähdetty ajelemaan. Vittu. Ja niin, tieraporttia tässä kun siirrytään Varsovasta kohti sitä Kotszynija, missä tämä Woodstock-festari. Täällä menee tämmönen A2-motari, mikä on ihan ok pätkä, koska me ei olla nähty yhtään nopeusrajoituskylttiä, niin me vedetään täällä ihan paaterana sitten. Keskinopeus on 200 suurin piirtein. Tässä siirtymässä ei tule menee ihan vitusti aikaa. Very good. Muutaman tunnin päästä alkaa keikka. On aika avata ääni. Ja tämä Citrinovska toimii siihen erittäin hyvin. Kyllä lähtee! 30 kilsaa Woodstockiin aletaan lähestyä tätä Kostrzenia ja huomattiin tuossa semmonen homma, että aika paljon täällä on noita bordelleja. Tää oli joku vittu Kostrzinin esikaupunki, maailman pienin kylä ja 3 tuli jo siinä vastaan. Mutta se on semmonen historia tässä Kostrzynissa, että sodan jälkeen niin täällä oli kuulemma yli 1000 bordellia. Nyt niitä on jäljellä vissiin enää muutama 100, mutta ehkä sekin riittää. Rock and roll! Löydettiin tiemme tänne kylään, missä festivaalit on ja kappas sieltä tulee Juha Ruuska. Meillä on nyt asiat aika hyvällä mallilla. Ajolupa. Ajolupa. Sitten festivaaleeria. Mitäs muuta siellä bussissa on? Täällä on sitten artistipassit. Onko siellä? Kato, onko se ihan nimillä? Se on mun passi näköjään. Ex Libris Juha Ruuska. Kato, sä oot nykyään meidän bändissä ja sitten... Vittu nää on molemmat Juha Ruuska nimellä. On täällä vielä toinen passi. Okei. Kato, nyt pitää teille jo ajoluvat. Oli siellä sentäs myös minun. Noniin. Hei, nää kato sillain varautunut vitu hyvin, että jos kännissä hävität yhden, niin sulla on silti vielä toinen. Juuri näin. Vai onko se jotain eroa? Toinen on kato ruokapaikka ja toinen on sitten noille artistoneille ja stagelle. Ja... No niin, ja sitten me saatiin myös pestyyn tänne kulkupeli. Et me ollaan periaatteessa nyt aika valmiit nykäseen itsemme tonne festivaalialueelle. Keikan alku on vielä 5 tuntia, että tässähän kerkeis vielä tehdä vaikka mitä. Lähdetään katsomaan mitä me löydetään. Tervetuloa makutestien maailmaan. Tänään meillä on puolalainen lagerolut Töschkiä. Tästä lähtee. Jos lähtee, on muuten perkele vittu, mutta noni. Ui, ihana. Chup vaan kävi. Haju on pikantti. Hei, nyt meidän pitäis muuten katsella tätä parkkia vielä. Mä täytyy katsoa, että minne vittu me ajetaan. Mä en muista niitä ulkoa. Noniin, mut makutesti. Kyllä tämä ihan kaljalta maistuu. Ei se nyt karhuperosta ole, mutta... Täällä on joku hässäkkä. Tulee mopoja. Tulee vissiin 500. Oi vittu, äsken just seistiin saatana 10 minuuttia kun ooteltiin. Joo, nyt on ihan pari on tulossa. Ei oikein HD kierrä. Kohta ollaan festareilla! Alright, homma toimii, passit toimii. Päästiin portista läpi ja ollaan menossa backstage area of the Food Woodstock Festival. Käri löytyi. Täällä on Mishekin Mimmi. Lähti mulle näyttää, että missäs meidän bändimestat on. Jaha, vissiin mennään tänne päin. Hui! Oi, saatana. Meitsi törmäs. Ei pitäis kuvata ja höpöttää samaan aikaan. Alright, bändin lippu näkyy. Musta tuntuu, että nyt aletaan olla niinku oikeassa paikassa. Jei! Alright. Camp Ex Libris löydetty. Alright, makutestin paikka. Puolalaista kotona tehtyä. In English, please. Tää tulee, this comes to finish show. So. I don't care. Okay, let's do it in English. Okay, taste test volume 6, I think, at this point, and it's Polish homemade gasoline. I don't know what they call it, but it tastes picanti. Let's try. Hey, this is not the same. This is actually quite good. Yes. Yeah, 8 points. It's burn your chest already? No. No? Wait a minute. Wait a second.
8 points. Yeah. Good stuff. Töttörö. Nyt on semmonen tilanne. Ollaan tultu tänne Woodstockiin. 2 tuntia olisi Rikun keikkaan aikaa. Ja mietittiin tossa, tai oikeastaan Riku miettii, että pitäisikö mennä syömään. Sitten mä keksin kuningas-idean, että ei syödä. Otetaan vaan muutama kalja. Se toimii silloin paremmin, kun vetää tyhjää maahan. Tästä tulee jännittävää. Mulla on kamera ja Rikulla pitäisi olla keikka 2 tunnin kuluttua ja täällä me juodaan kaljaa. Eikä pelkästään kaljaa, meillä on Mr. Kato, hei. Lähdekö paneen? Everybody, this is Topper. He is testing out the honey melon vodka. Tutturo! Ja King Kong. It's awful. Cheers, brother. Kick it! Poka? Etykietę poka. It's really bad. It's a vodka from Riga. Weź. Kurwa. Pito. Vodkat saatiin maisteltua ja tässä vaiheessa todettiin, että nyt on ehkä hyvä siirtyä lähemmäs esiintymislavaa, ettei homma niin sanotusti aivan lähellä lapasesta. Ja niin, mennään vilkaiseen. Kello on nyt jotain, mitä se on? Kello on nyt 5. Mennään kattoo, onks täällä miten väkeä jo nyt. Nyt me löydettiin tää meidän lava ja parit mimmit, mut kysytään niitä, hei, lähettekö paneen? Ja, jag då hämmer man dig. Lähdetkö paneen? Paneen? Va? Paneen? Paneen. Alright, no nyt löytyy se lava, missä me sitten veistetään sen tuo. Alright, ollaan takas tänne Ex-Librisin leirintäalueelle ja täällä on Tomek Shestinski. Tomek tulee veivaan meille vierailevaksi taraksi tänään yhteen biisiin. Me täytyy seuraavaksi vähän sumplia sen kanssa, mitä me vedetään. Mutta say something to the Finnish TV. Patik all the way. Patik, yeah, Patik all the way. Pat all the time. Yeah. Ja sitten tietysti tärkeä kysymys. Tomats, lähdekö tänään paneen? Pane. Our guy. Bändin valmistautuessa päkkärillä yleisö alkoi tässä vaiheessa määrätietoisin askelin lähestyä kohti Ex-Libris-lavaa. Noniin! Pitäis lähteä vissiin kohta roudaan, tai joku lähtee. Dragon Force lämpää siellä meidän just parhaillaan. Tästä tulee hyvä. Jesteśmy na koncercie i zaraz Ex-Libris zaczyna grać. Alrighty. Se olisi niinku, mitä, 10-15 minuuttia keikan alkuun. Siitä tulee varmaan aika väkevä. Täytyy vielä hetki rastata kurkkua tällä paikallisella nuottiöljyllä. Tämä on oikein hyvä, vaikka onkin vähän lämmintä. Jos sitä nyt lähtis kattelemaan, sitten näkyykö siellä bändäreitä?
show ever. Se oli sinne päin. Show your boobies! Yeah! Ja pakko juosta saatana tänne artistialalle karkoon. Tuolla tuli vittu hirveä lauma naisia. Ei vittu. No hetki pakko hengähtää, sit täytyy lähteä panehtaan. Ei oo helppo. Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Lähetkö panemaan? Lähetkö paneen? Panee. Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Thank you very much! Lähetkö paneen? Hei, lähetkö paneen? Yes or no? Paneen. Yes! Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Hei! Lähetkö paneen? Lähetkö paneen? Pane! Yeah! Pane! Matko i córko. Hello! Nie, no błagam cię, zwariowałeś! Kello on 2 yöllä ja Woodstockissa on kaikki hyvin. Vai onko? Meillä kolalla kaikki hyvin. Nousta sain aamun, lintujen laulun. Woodstock selätetty. Majoitushan oli tällä kertaa tämmönen tyylikäs teltta. Kiitos Mishek. Pitäisikö lähteä katsomaan mitä vittua se Juhis puhuu. On tuonne hieno pressu jopa peittänyt. Missä vitus se Juhis on? Tuolla on rillit. Hups. Vähän vielä jalka viettää. Rillit sinne. Kyllä kengätkin on säilynyt. Kamera on säilynyt hyvä. Tutti. Koskahan Juhis tuolla? Siellä se vetää perseen homeessa unta. Enpä herätä vielä. Me lähdettiin kahvia. Juhis on muuten ammattimies tässä pysäköinnissä mitään. Paljon ton lähemmässä ei enää puuta pysty pysäköimään. Mun mielestä aika hieno. En ainakaan itse pystyisi perkele, kyllä se siihen puuhun osu sitten. Ja terveys. Huomenta. Katsotaan mitä kello on. Mikä? Se on niinku 9:17. Mikä on boogie? Ihan järsyttävä kusihätä. Sä vastasit, että minä kerran, mutta arvaa mitä tänään tapahtuu. Mennään kuselle. Ja Frankfurt. Frankfurtille mennään tänään. Tuu kyytiin, niin paritaan vittuun tästä kusisesta läävästä. Se kunnossa. No niin. Nyt alkas Woodstock olla nähty. Samoin Puola. Se mikä kannattaa kaikkien matkailijoiden muistaa, että kun siirtyy Puolasta Saksaan, niin kannattaa tankkaa auto, ostaa tupakat ja matkaevästä vähän. Se on aika paljon halvempaa täällä Puolan puolella. Kyllä. Mä ostettiin evästä ja kahvia ja kartonkin tupakkia puoleen hintaan. Woodstock oli ihan hyvä keikka. Eikö se ollut? Täytyy sanoa, että kyllä ihan vimppasin päälle festarit. Ensi kerralla kun me tullaan tänne näin, niin me jätetään tää meidän auto alueen ulkopuolelle Hotelli Bastionin parkkipaikalle, koska tää paljon nopeammin olisi päässyt kävellen
pois täältä. Joo, mutta sitten taas kaiken ton romuraahaa menee sinne alueelle täältä helvetin perseestä. No joo, ehkä se on siinä ja tässä. Mutta nähtiin tissejä Nähtiin paljon tissejä. ja kikkeli Nähtiin myös kikkeli. ja ihan sikana naisia. Alushousuja, rintaliivejä. Satoja. Ja oltiin mutta aika tukevassa kännissä sitten vielä loppuyöstä. Aivan sellainen niin täydelliset humalat. Siitä johtuen se, jolla on pienempi kankkunen, ajaa tämän ensimmäisen siirtymän ja se, jolla on isompi kankkunen, niin istuu tässä pelkäjän paikalla. No, välillä näinkin päin. Jos Woodstockille nyt pitäisi jotakin pisteitä jakaa, niin ei tosta kyllä sellainen niin festarit oikein niin jotenkin väkevämmäksi kauheasti voi muuttua. Ei, mehän ei voida antaa tästä mitään kaupunkipisteitä, vaan ainoastaan festivaalipisteitä. Ja kyllä mä antaisin festivaalipisteitä tästä niin kokonaisuudesta 9 pistettä. Mä mietin ihan samaa, että aina mikä siinä vähän häiritsi oli, että ruoka- ja kaljapisteitä olisi voinut olla sillä tavalla snadisti enemmän, mutta ei niinku sillä lailla kauheammin valittamista. Ihan jäätävä hieno meni. 9 pistettä. Eikä jääty ilman ruokaa eikä ilman kaljaa. Kaikki saa. Ei, kyllä. 9 pistettä. 9 points. Nyt lähdetään sitten vaan vittuun täältä. Ja seuraavana Frankfurt. My name is Furt. Frankfurt.